Ii, ii, mihin sä meet? Mihin sä meet? Tulee mukaan. Voi hyvä Jumala tuota poikaa. Isänsä ei saanut mitään rauhaa. Se alkoi längelmäveden kesänä. Arvon täytyi kontata ikkunan alta päästäkseen kalaan. Missä isi on? Tulee mukaan. Tulee mukaan. Arvo kertoi suuresta hauesta. Vesi laski ja vene jäi kuiville, vaikka vasta pää oli rannalla. Poika meni höperöksi siitä. Missä pikkueläimet? Vesi laskee, pelastaa pikkueläimet. Haluaa mukaan. Sillä on iso ukkovarvas. Jos iso hauki sattuu, sattuuko se? Poika on nyt kalastajan langassa. Tuijottaa ukkovarvasta, jonka ympärille lanka on kietaistu. Iso hauki on mamma hauki. Siellä on professori. Sattuuko se? Sattuuko se? Miksi hauki ei tule? Souda. Poika nukahtaa. Yö kutoo veneen veteen. Puitten varjot tarttuvat pojan tukkaan. Kaislat kuhisevat hiljaa. Pyrstö lämähtää. Lanka voisi nyt sähköttää. Poika on heräämässä aina kuin pentukissa lahkeessa yölläkin. Onko saalista? Minne huomenna? Haluaa laulupuun. Miksi on hiljaa?